Okei, tähän saman tien toinen video. Mä pakko laittaa välistä tällaiset söpät hanskat käsiin, koska täällä on kylmä jonkun verran. Okei, hei, puhutaan siitä, että millä asioilla on väliä ja millä asioilla ei ole väliä kehityksen hakemisessa, tulosten tekemisessä, treenillä. Ja nyt ennen kuin aloittaa, mä sanon vaan pohjustukseksi se, että pidän mielessä se, että mä en nyt puhu ammattiurheilijoille. Se ei mun kohderyhmä, mä en katso tällaisia videoita kuitenkaan. Mä puhun nyt sellaisille ihmisille, keiden kanssa mä teen töitä koko ajan, jotka on yleisesti ottaen niin kuin nuoret treenaajat, yli jotain välissä 15-20. Sen jälkeen itse asiassa jo 20-30 myöskin. Sanotaan periaatteessa mikä tahansa ikäryhmä niin kuin normaaleissa liikkuvista 15-55 ehkä useimmat, osa vanhempia. Ja se juttu, mihin mä törmään kaikista useimmiten, on periaatteessa pelko epäonnistumisesta. Siis se, että okei, että miten pitää tehdä tää ja toi, ja voinko mä syödä tän, ja mitä jos tää ohjelma ei ole hyvä, ja niin edespäin. Ja joka kerta mä sanon nyt saman juttuja, että ohjelma itse asiassa aloittaa suoraan siitä treeniohjelma. Niin kauan kuin siinä on joku järki, toisin sanoen, jos halutaan parantaa tyyli reisilihasten voimaa tai jotain. Ihan yksinkertainen esimerkki. No silloin tehdään jalkaliikkeet, silloin tehdään joku kombinaatio kyykkyjä, presseja, polveojennuksia, en mä tiedä, yhden jalan kyykkyä, askelkyykky, kävelyä, mitä vaan. Se, että mikä noista se on, millä kombinaatiolla ne tehdään, niin kauan kuin tekniikka on oikein, niin pohjimmiltaan se on ihan sama. Sun lihakset joutuu töihin, ne kehittyy ja sit vaihdellaan. Pohjimmiltaan mä uskon, että tehdään noita kaikkia vähän niinku sekaisin. Treeniohjelma on joka kerta yliarvostettu melkein. Se ei tee sinne tulosta, vaan sun oma tekniikka ja mielilihansyhteys. Se on se, mikä ratkaisee sen. Älä kato sitä paperia tai eti netistä jotain juttuja, että joo, millä jakosuudella mä tekisin. Se on ihan sama. Sen jälkeen syöminen. Joo, se on äärettömän tärkeä juttu, mutta samaan aikaan oikeasti ei, siis kaikista äärettöä menee tässä järjestyksessä. Kokonaiskalorit, sen jälkeen kokonaisproteiinit, rasvat, hiilarit, tai itse asiassa anteeksi, ei, rasvat, hiilarit ei tuu edes siinä, vaan vitamiinit, noin kivennäisaineet, sitarttaa. Sen jälkeen rasvat, hiilarit. Ja minkä takia se on näin, on se, että okei, se kokonaiskalorimäärä, sun keho tarvii tietyn määrän polttoainetta riippuen siitä, että mitä halutaan saada aikaan, pudottaa painoa, ylläpitää tai kasvattaa painoa, niin jos sä saat tähän sen sopivan kalorimäärän, niin sit se alkaa tapahtuu. Sitten sen jälkeen proteiinit, ne pitää huolta sun lihaksista, ne on periaatteessa aina korkeat. Se ei oikeastaan mun mielestä muutu yhtään mihinkään koskaan, mutta sen jälkeen se, että syödäänkö paljon hiilaria vai rasvaa, että onko se paleodietti vai niinku välimäärän dietti, vai taas nyt ollaan aika lähellä sitä samaa juttua treeniohjelman kanssa, että ei se ole niin just. Sä opit tuntemaan sun kehoa ajan myötä, että voiko sinulla laittaa paljon hiilareita vai ei. Tai onko parempi syödä rasvapainotteisesti. Mä syön tällä hetkellä rasvapainotteisesti, koska musta tuntuu, että jos mä vedän jatkuvasti törkeät määriä jotain riisiä tai jotain, niin vatsa menee sekaisin. Mutta oikeasti sillä ei ole niin hirveästi merkitystä, kun sä teet sitä koko ajan. Säännöllisyys treenissä, syömisessä, sit lepäämisessä on se, oikeasti se ratkaisee kaiken. Mitä muuta. Sitten joo, hei, tää taas kerran niinku disclaimer siitä, että mä en oo psykologi tai mitään, mutta oikeasti siis se epäonnistumisen pelko, oikeasti kun niin monta kertaa tuolla kun mä vedän ohjauksia, siihen tulee sellaisia juttuja, okei, no, että viime viikko ehkä meni vähän huonosti tai jotain, tai tämä treeni, mä en ihan saanut sitä, että tuntumaan. Jatkuvasti oikeastaan luotittele se mielellään siitä, että okei, tää ei toimi, minä en osaa, joku menee väärin, epäonnistuminen tulee. Minkä takia sä tarvitset uskotella itselle, että epäonnistuminen tulee? Se on mitään järkeä. Niin onko se uskalla oikeasti vaan luottaa ittees? Taas puhutaan vähän niin kuin itsetunnon. Uskallat luottaa ittees. Uskallat odottaa niitä tuloksia, niin tulee sieltä kyllä. Anna mitä sä teet. Sä syöt koko ajan hyvin, sä treenaat hyvin, sä lepäät hyvin. Tulokset tulee sieltä itsestään. Anna pelkää sitä ja tätä ja tota ja niinku... Niin. Se on helpommin sanottu kuin tehty, mutta jos sä siihen pystyt, sit sulla on mahdollisuus, niin vaan mä uskon siihen.
Mun kohdalla mä sanon nykyään tosi monesta asiasta, että ei ihan sama. Ja jotain sellaisiakin asioita, esimerkiksi jos joku päivä menee huonosti syömisten kohdalta, esimerkiksi mun kohdalla mä en ehdi syömään tarpeeksi. Tapaan onneksi hirveästi usein, mutta totta kai näitä juttuja tapahtuu. Ei mun joka päivä ole mitenkään maagisesti täydellinen tai jotain. Niin mä en tavallaan niinku jahtaa sen päivän syömisiä jonnekin aamu yhteen tai kahteen, ikään kuin, että joo, mun on pakko syödä ja se väsyttää ja on paha olo ja kaikkea. Ja sitten tavallaan menee nukkuun myöhään, sitten pitää seuraavana aamu kuitenkin herätä aamu aikaisin ja sitten taas väsyttää ja on vaikea syödä ja niin edes. Mä en tavallaan jahtaa niitä asioita. Jos joku juttu menee pieleen, mä annan sen mennä pieleen. Okei, hei, ihan sama. Tuossa esimerkiksi mä vaan menen nukkuun silloin, kun mä menisin nukkuun muutenkin. Mä herään silloin, kun mun pitää. Sitten seuraavasta päivästä lähtien taas jatkuu normaalisti. Ja sitten keskimäärin ehkä seuraavat 6 tai 7 päivää sitä luokkaa menee taas hyvin. Ja mä en ammu itseäni naamaan sen takia, että voi ei nyt, mä en saanut tarpeeksi ruokaa tai jotain. Niin. Siinä se on, mutta tekis mieltä, siis varmasti on paljon juttuja tähän lisäksi. Mun nyt ei tule mieleen niin kuin kaikki. Mä jätän tämän videon tähän, mutta ihmisten pitäisi mun mielestä vaan uskoa enemmän siihen, että okei, hei, mä teen tämän, koska mä pystyn siihen sitä tarpeen. Se toimii. Nämä ihmiset, kenen kanssa mä teen tuloksia, siellä on ihan selkeä ero. Ne ihmiset, ketkä ei hirveästi niin kuin mieti, ne tulee treeneihin, ne tekee täysillä, ne menee kotiin, ne noudattaa mun ruokaohjeita. Ne on niitä, ketkä saa tuloksia. Ja sit siinä on ne, ketkä niin kuin epäröi ja miettii ja ei ehkä oikein viitti sit niin kuin syödä tai mitä siikin onkaan niin kuin pitää, niin ne on sit niitä, ketkä ei oikein saa tuloksia. Niin se menee. Mutta